Alright. Nyt meillä on ehkä mahdollisesti Ilosairokin viimeinen artistihaastattelu. Meillä on tässä Ville ja Jussi Lapkoyhtyeestä. Teillä on tänään jännä paikka. Kauas te olette ollut niin sanotusti poissa kehistä, vähän piilossa tässä. Kauan me ollaan. Siis... Niin, no, olisiko se joku 15 kuukautta nyt, jos silleen, että äsken jos pohdittiin Jannen kanssa tossa noin. Mä en sano, että 1,5 vuotta, mutta aika lähellä. Tai siis niin kuin, että niin, kyllä. Mutta ei siis, kokohan me ollaan tehty duunia, mutta että ei keikkoa. Haluatko esittäytyä soundin porukalle, jotka kattelee tätä kotisohvilta? Kukas tää mies nyt on siellä, kun kannojen takana tää uusi niin mies? Vittumainen. Me tehtiin tää Jyrillä äsken samaa, tää Blanco-basista. Joo, joo. Hei, olen Jyri. Hei, olen Jussi. Jussi ja soitan siis Rumpu ja Lapko -yhtyeessä nykyään. Ja kalipäät on vaihtanut paikkoja. Nimenomaan. Tuot heittikin Jakke Blankosta heitti meille matkaa kysymyksen sulle, että onks heikkonen treeneissä koko ajan ihan kusipäät? Ei noin. Ei, kyllä se aika rauhassa on saanut, tai mä oon saanut olla, että kyllä silloin siinä oma tontikkaan sen verran hommia varmaan. Santa Cruzin pojat halus lähettää Lapkolle kysymyksen, että minkä takia te olette perseet paljana siinä levyn kannassa? Mä oon vähän jäävi sanoa tohon, mutta Ville varmaan. Niin, siis mun mielestä Santa Cruzin pojille nyt bumerangina, että minkä takia, miksi ei? Tai siis silleen, että siis sehän oli sellainen vähän keskisormen näyttö takapuolelle, ehkä siihen sellaiseen keskiluokkaiseen. Siis keskisormen näyttö takapuolella. Joo, niin, näin just. Siis tähän keskiluokkaiseen kansitaiteeseen tai tällaiseen kädenlämpöiseen kansitaiteeseen, mitä nyt näkee. Ja sit, en mä tiedä. Maine on kasvanut, kunnia on hävinnyt, niin kuin turha pura sanoa. Mä voin olla kuulematta, että juttelitte Blankon Paulin kanssa justiin, ja mä kuulin, että teillä on tämmönen rock'n'roll-kehyksi, ehkä vähän erikoinen raideri toivomus, että teillä on aina Gatorade urheilujuomaa sixpackiin. Kyllä. Why so? No siis itse asiassa toi Hakila Mikko, armoitettu oppi-isämme, ainakin näissä juoma-asioissa, siis Disco Ensemble -rumpali, niin opetti meitä joskus jossain Euroopan rundilla, että pitää olla Gatoradea, koska se on isotoninen, jos tulee otettu vähän hapanta edellisen iltana, niin sitten seuraavan keikkan on nestevaje ja sitten toi Gatorade hyvin sitä balansoi. Ja sitten me ollaan siitä itse asiassa pidetty sitä. Ja se kyllä pysyy siellä. Se on tosi hyvä. Ja sitten on aika hyvää. Että nyt jos Gatorade-kundi tai lady näkee tän, niin lähettäkää sitä lisää treeniksellekin. Sponssi. Niin. No sitten mä kuulin myös tätä, että sä et ennen keikkaa avaa ääntä, mutta sä joogaat 1,5 tuntia. Niin, puoli tuntia ehkä vähän liioittelua, mutta 20 minuuttia ehkä. Itse asiassa Jussikin. Nyt me jaetaan tällainen joogaharrastus. Ne. Mut se on joo, se on jotenkin tämmönen niinku hippipuoli meistä sit varmaan. Mut se on tuntunut hyvältä ja sit se pystyy vähän sillä keskittyä. Ettei. Niin, enemmän se on meditatiivisesti ajatellen keskittymistä. Kyllä. Fokusointi. No te kerkesitte nyt Latviassa käydä vähän ikään kuin treenaamassa tätä kvartettihommaa, ja sitten soititte tuossa Nuoret Hirvet -nimellä salakeikan Loosessa, mutta tänään on kuitenkin tämmöinen virallinen julkinen ulostulo, niin Ville tuossa äsken ainakin kertoi, että jännittää aika saatanasti. Onko tänään pystynyt syömään ja hengittämään? Kyllä mä kävin tuossa safkaamassa, mutta onhan siinä silleen tietysti, että ensimmäinen aina. Että kyllä tässä niin kuin silleen spesiaalimeenikin tänään. Ville ei pysty edes puhumaan. Ei, siis mullahan mä oon käynyt varmaan 20 kertaa vessassa siellä, että mitään kiinteet kertaa. Sitten mä söin 12, kun mä ajattelin, että en mä tämän jälkeen pysty enää syömään mitään. No, mutta tää on tällaista jännää. Siis hyvällä tavalla jännää. Niin. Siis silleen, mielenkiintoinen ja mukava. Ei ainakaan ole rutiinia. Tai silleen, niin kuin, rutiini on hyvästä, mutta sinne ehkä niinku Lapkoilla oli jossain vaiheessa ehkä vähän väärälläkin tavalla rutiiniä, niinku silleen, että me tiedettiin tasa tarkkaan mitä tapahtuu ja oltiin tehty sitä niin pitkään, ja että se oli aina silleen selkeä peli, että okei, Ilosaari, no just tää menee varmaan samalla presetillä kuin viime vuonnakin. Niin nyt on jotenkin silleen, että kaikki palaset on niinku silleen laitettu boksiin ja uudestaan niinku hölskytetty tai silleen. Niin sit nyt on silleen oikeesti niinku silleen, että aika mielenkiintoista niinku silleen, että itekään oikein tiedä mitä tapahtuu. Kyllä. Kerrotteks vielä viimeiseksi sitten soundin porukalle seuraajille, että milloin sopii odottaa Uuden Lapkon ensimmäistä levyä?
Ei tarvitse luvata mitään, mutta paattiaralla. Kyllä, sit on tohon niinku, kyllä sit on tohon niinku kevätpuolelle kaavailtu, että jos kaikki menee niinku suunniteltuun, niin tota. Toivottavasti päästään nyt syksyn studioon, tai studio on varattu, mutta tota, niin, jos kaikki menee hyvin, niin sitten ensi kesänä on uusi levy. Ja keväällä sitten jo klubirundi toivottavasti. Niin, eli ensi kesällä oltaisiin sitten jo niinku festareilla uuden levy. Niin, ensi kesänä voidaan olla sitten silleen, että ne vedetään samalla kuin viime kesänä. Niin kuin itse sama rutiini taas sitten silleen, no niin, niin. Joo. Alright, mennään tällä. Yes. Me toivotetaan loistavaa keikkaa teille. Me laitetaan tänne niinku. Joo, tää oli kimppakäsi. Kiitoksia teille. Kiitos.